Hurrikaani TV-haastattelussa. Joonas Nättinen, keskiviikkopäivä, mikä fiilis? No ihan hyvät fiilikset, että on taas näytön paikka joukkueelle ja aivan loistava tilanne meillä. Tänään vastassa Vaasan Sport. Sulla nyt muutama peli alla loukkaantumisen jälkeen. Mitenkä omat pelit on niinku sujunut? No ihan hyvin sille on ihan hyvältä on tuntunut, että on saanut maalipaikkoja paljon, että siinä on vaan se, että alkaa laittaa sisään sitä limppua, että varmaan monella muullakin on semmoinen fiilis tällä hetkellä. Tänään tosiaan vastassa Vaasan Sport. Minkälaista peliä odotat? No mä odotan, että tulee tosi fyysinen peli, että se joukkue pelaa tosi suoraviivaisesti ja kovaa. Että me vastataan siihen ihan samalla mitalla. Tänään nähdään uusi ruotsalaisvahvistus Jypin riveissä. Minkälainen käsitys sulla on tästä kaverista näin aamujäiden jälkeen? No aamujäiden jälkeen ei hirveästi krenstää tässä katella, mutta mitä olen ymmärtänyt, niin on tosi pienestä koosta huolimatta tosi fyysinen pelaaja. Että tulee olemaan näkyvä varmaan ja hyvä apu meidän joukkueelle. Ei muuta kuin tsemppiä illan peliin. Kiitos.